Niin, moi Jani. Kerro vähän itsestäsi ja millainen tila teillä on? Juu, moi vaan. Mun nimi on Jani Pussinen ja ollaan tällä hetkellä Mallusjoella, Orimattilan tämmönen sivukylä. Ja mulla on täällä ihan tämmönen perinteinen kasvinviljelytila. Eli viljoina päälaikkeena on vehnä, ohra ja kaura. Niitä on tässä nyt viljelty. Ja millaisia maalajeja teidän peloillanne on ja miten pelot yleensä muokataan ennen kylvöä? No joo, täällä on itse asiassa tällä alueella on tosi kovat maat, eli savisia maita ja muutama lohko mulla on, mitkä rajoittuu tuonne Porvoonjoen rantaan, niin siellä on pikkasen multaisempaa, mutta pääsääntöisesti on hyvinkin kovia ja savisia. Ja muokkaukset on mennyt oikeastaan, että syksyllä kyntö, kultivointi, sänkeä en nyt ole paljon jättänyt, varsinkin vanhalla kylvökoneella se ei toiminut niin hyvin, niin sen takia kaikki muokattiin syksyllä, että nyt jatkossa niin katsotaan varmaan sänkenä, tuun pitämään jonkun verran talvella sitten. No millainen kylvökone teillä oli aikaisemmin ja miksi päädyitte vaihtamaan Junkarin T300? Joo, vanha kone oli Junkarin Simulta 3000T. Se oli 25 vuotta se tässä palveli ja no, merkkiuskollisuus pysyy ja halusin Junkaria vaihtaa ja tämmönen T-sarja sitten sieltä tuli. No miksi valitsitte juuri T-mallin? Mitkä ominaisuudet vaikuttivat valintaan? No mä tutkin näitä, varsinkin näitä vannastyyppejä, niin T-sarja ainakin sanotaan, että se on tosi monipuolinen kone, eli sillä onnistuu sekä suorakylvö, kevyt muokkaus tai lähes kaikki ominaisuudet siinä on, eli hyvin monipuolinen kone. Se oli mulla ehkä se tärkein valintakriteeri. Ja päätyitte valitsemaan uuden elitevarustetason ja sähköisen syötön. No joo, kyllä, eli tietenkin tekniikka kiinnostaa ja näin päin pois ja tuo täsmäviljelypuoli, eli se sähkösyöttö varsinkin niin saa tämän lohkoautomaation toimimaan tosi hyvin. Eli mulla on tämmönen Geotrimmin Trimnet VRS-palvelu ja sillä saa hyvinkin tarkasti sen paikkatiedon kylvökoneelle siirrettyä, jolloin se lohkoautomaatio niin kuin päälle ja pois kytkentä niin toimii niin kuin todella tarkasti. Ja se on varsinkin se ominaisuus, mitä Junkkarista halusin. Ja nyt kun koneella on kylvetty ensimmäinen kausi, millainen kokonaisvaikutelma T300 Elitestä on jäänyt? No kyllähän se pääpiirteitä hyvä on, että kone toimi kyllä niin kuin pitikin ja lähinnä se kylvösyvyys, se on kyllä tosi tarkka tällä koneella, eli hyvä menee just sinne mihin haluaa, vaikka maaliin vähän vaihtuukin. No miten T-mallin vantaat ovat toimineet teidän maalajeillanne ja erilaisissa kylvöolosuhteissa? No kyllä se hyvin se toimii, että tietenkin varsinkin tuo vanhas painotusautomatiikka, niin sen hyödyt enemmän ehkä korostuisi kuin muokkaisi vähemmän. Mulla aika reilusti muokataan ja se kylvöpohja on tosi tasainen, jolloin tietenkin kylvökonekin pääsee helpommalla. Mutta kyllä se vannasta näillä mailla niin tuntuu kyllä tosi hyvin pureutuvan maahan ja hyvä menee sinne minne haluaakin. No, onko automaattinen vannas painotus helpottanut kuljettajan työtä verrattuna aikaisempaan koneeseen? No kyllä se on ainakin nyt tämän ekan kevään jälkeen, mitä nyt tietenkin kokemusta on vielä aika pientä, mutta kyllä se mielestäni tosi hyvin niin kuin hoitaa homman ja sitä kautta tavallaan se luotto sen koneeseen on paljon parempi, että ei tarvi mennä tonkimaan sinne peltoon niin usein ja sama sitten se pellon muokkaus, äästys, niin ei tarvi äästää niin paljon niitä kovia kohtia. No, miten sähköinen siemenen ja lannoiten syöttö on toiminut käytännössä? Se kyllä toimi tosi hyvin, että varsinkin niin tuo lohkoautomatiikka, että mä oon siihen tosi tyytyväinen. Että tietenkin alkuun ennen kuin koneen kun saatiin ja sitten sitä säädettiin niin sanotut viiveet ja ajoitukset kun sai kohdalleen, niin kyllä se tosi hienosti toimii. Eli sen kasvustosta näkee, niin kone on lähtenyt päälle silloin kun pitää ja mennyt pois päältä, että päästeeseen tullaan niin kuin pitääkin. Että hienosti on toiminut. Eli te pystyy ohjaamaan syöttöä koneen puoliskoittain. Onko tässä ollut käytännössä hyötyä esimerkiksi paisteissa tai kilmaisilla lohkoilla? Joo, kyllä siitä on että se, varsinkin niin kuin päisteissä niin kun se sammuttaa syötön kaikki niin tarkasti, eli lannoitejyvä ja myös piensiemen, niin sitäkin käytin, niin starttilannoituspuolella, niin tosi hienosti toimii. Ja sen nyt tuossa kasvustossa tämän kesän on nähty, niin ei ne päisteet ole laossa, ei ole päällekään mennyt, että kasvustot on pystyssä.
Miten isobusohjaus on toiminut? Oliko koneen käytönotto ja säätöjen tekeminen helppoa? Se oli mun mielestäni tosi helppoa, että mä itse asiassa Junkkarin muutaman esittelyvideon katoin ennakkoon niitä koulutusvideoita ja tutkin sitä kautta ja sitten ohjekirjoja luin ja kyllä se säätöjen tekeminen oli helppoa ja varsinkin sitä arvostaa tämmöisessä koneessa, että kun laiketta kun vaihtaa, niin sinne saa muistiin ne kiertokoeasetukset, niin se on tosi nopea vaihtaa laike, et ei tarvitse kiertokoetta tehdä uudelleen. No, miten kone käy traktorin perässä? Esimerkiksi pelolla, paisteissä ja siirtoajoissa? No joo, mä sitä vähän jännitin, kun mullakin aika pieni nelospyttyinen traktori veturina tässä on, mutta ei siinä yllättävän kevyesti tää tulee. Oli sitten tiellä tai pellolla ja tosi kätevästi kääntyy päisteessä, että kun sain vetopuomin sain oikein mittaiseksi säädettyä, niin tosi ketterä kone. Tässä on 4200 litran säiliöä. Onko säiliön koko ollut teille sopiva? No kyllä se on sopiva. Sitäkin mietin eka, että onko turhankin iso varsinkin vanhaan koneeseen verrattuna, mutta vaikka sen täyteen laittaa, niin se mun pieni traktori sitä jaksaa hyvin hinata. Että kyllä sitä arvostaa, ne täyttömäärät tai täyttökerrat on niin paljon vähäisempiä. Ja justi suursäkkienkin täyttö kun laitat vanhaan koneeseen, niin piti olla tosi tyhjä se kone, että se 2 säkkiä saa laitettua. No tässä sitä ongelmaa ei ole. Että arvostan kyllä isoja säiliökokoja. Ja miltä kylvyn jälki ja kasvusto ovat näyttäneet ensimmäisen kauden jälkeen? No, täällä oli se kesäkuun alku, tai sanotaan alkukevät-kesä, niin se oli tosi kuiva. Ja no, koneella onneksi aina jyvät sinne haluttuu sinne niin sanottua kovaa. Ja kyllä kosteutta silloin riitti. Ja no sitten niitä mukavia sateita alkoi siinä kesäkuun juhannuksen tienoilla tulemaan. Niin kyllä kasvustot on tosi hyvät, että tietenkään kun ei ole vielä päässyt puimaan noita kevätviljoja, että mikä se laatu ja määrä on, mutta ainakin silmämääräisesti näyttää tosi hyvältä. Ja onko koneessa ollut jotain, mikä on yllättänyt teidän positiivisesti käytön aikana? No, oikeastaan se helppokäyttöisyys, että arvostan kyllä sitä, että ei niinku sen vähän talvella ohjekirjaa lueskele ja ei sitä kyllä kylvön aikaa tarvinnut avata ohjekirja ollenkaan, että osasin kyllä käyttää konetta. Että se on ehkä se tosi positiivinen asia kanssa. Kiitos Jani. Kiitos.